puolelta niinku kuivempaan. Eikö se kannattaisi vielä vähän kauemmas, niin saisi sen niinku ylettää ihan kuiville asti. En tiedä kuinka pitkä toi vaijeri on. Vaikka tuonne niinku 50 metriä tuonne paksuun mäntyyn. Saattaako se mitään? Pitäisikään mun hypätä kyytiin. Okei. Nätistihän se nousee ton. Paitsi, mitä nyt tapahtuu. Eiku joo.
No niin.